Kyllä mä uskoisin, että se on. Että mä olen itse nyt tavallaan toisen sukupolven ulosottoviranomaisen asiakas. Sä olisit voinut valita toisin. Niin, mä olisin voinut valita toisin. Miten sulla sitten oma rahankäyttö siinä vaiheessa, kun lähit ns. Omille elämille? Oliko se hallussa heti alusta saakka vai? Kyllä se silloin oli vielä hallussa. Että silloin tosiaan tuli säntillisesti maksettu vuokrat ja laskut. Ja vaikka se oli tiukkaa opiskelijabudjetilla ja mulla ei siihen aikaan, kun opiskelin, niin ei ollut mitään muita lisätuloja. Että ei ollut mitään muuta keikkapaikkaa siinä kohtaa. Kaikki tuli ajoissa maksettua ja Juu. rahaa jäi jonkun verran vai? No, joo. Se vähän, mikä sitä jää. No juu, silleen vähän jäi joo. Mitäs sitten tapahtui? Me ei koskaan käyty oikeastaan ulkomaan matkoilla. Mä mietin just, että mitä niin kuin lapsuudesta. Niin isovanhempien kanssa käytiin Ruotsin laivalla, kun mä olin pieni. Mutta muuten niin ei ollut semmoista, että oltaisiin käyty missään ulkomailla niin kuin muut kävi tai kertoi, että oli ollut lomalla jossain. Ja me tehtiin sitten lähinnä kotimaan matkailua, että käytiin mummin luona Muhoksella ja autolla ajettiin sinne. Ja joulusi sitten oli joulusin näkyy kanssa, että oli niin kuin, paljon tuli lahjoja, vaikka tuntui, että nyt jälkikäteen, että olinkohan mä niin kiltti kuitenkaan. Tuliko sitä vertailtua muiden lasten kanssa? No, kerran mulla oli yksi kaveri käymässä ja sen jälkeen hän sitten sanoi, että meillä on rämätalo. Olihan se vähän, ehkä se näytti olisi vaatinut ehkä pintaremonttia ja näin. Ja ei ehkä aina ollut uusimmat vaatteet tai muuta, niin ehkä siitäkin tuli sitten vähän kuittailtua. Sitä varmaan alkoi siinä kohtaa, kun vanhemmat eros ja mä muutin sitten äidin kanssa. Muutettiin ja siinä kohtaa alkoi vähän ehkä kuulua sitä, että on tiukkaa rahallisesti. Olisiko mä ollut 15, jos mä ihan väärin muista. Mä olin silloin yläasteella tai lukion ekalla. Et siinä ehkä alkoi huomaamaan sen, että ei ole sit ehkä ihan niin paljon kuitenkaan sit rahaa, mitä ehkä ajattelin, että on. Suomi on oikeastaan paras maa syntyä köyhään perheeseen. Meillä on ilmainen koulunkäynti ja meillä Tyrnävällä niin meillä lukiolaisille maksetaan kaikki opiskelumateriaalit. Eli pystyt kouluttautumaan lukiossa kohtuu pitkälle ihan ilmaiseksi. Mikä ei ole ollenkaan näin esimerkiksi Amerikassa tai Venäjällä. Eli vaaditaan sitä yhteiskuntaluokkaa pystyy esimerkiksi akateemisesti kouluttautumaan ilman perhetausta riippumatta. Oma ajatus on se, että ei köyhyyden välttämättä tarvi periytyä. Tämmöisiä vanhempia kannustan, että säästämään omille lapsillensa, säästämään myöskin niin kuin opiskelua ja tulevaisuutta varten, että omilla lapsilla olisi vaikka paremmat mahdollisuudet, mitä itsellä on ollut. Monestihan on niin, että ne asiat, mitä omat vanhemmat pitää tärkeänä, niin sitä pitää itsekin tärkeänä. Jos ei ole sitä työhön lähtemisen mallia aamulla ollut, niin ei sitä ymmärrä, että töihin pitää lähteä. Mutta jos on vanhemmat kannustaneet koulun käyntiin ja itsekin kouluttautuneet, sit se on tietenkin luonnollisempaa, että lapsetkin sitten tajuaa sen. Mutta itse on nimenomaan semmoisia asiakkaita, mitä juuri sanoin, että jos tulee semmoinen asiakas, mitä ei ole säästämisen mahdollisuuksia, niin joskus jutellaan semmoista asioista, että mitä olet ajatellut, että näkisitkö kuitenkin, että omilla lapsilla haluaisit omia lapsia kannustaa opiskelemaan, vaikka sinua ei ole kannustettu opiskelemaan. Niin tätä kautta se on kuitenkin paras tapa omaa taloudellista tulevaisuutta turvata on hankkia ammattia, alkaa tekemään töitä. Isä on tehnyt joskus aikoinaan, se teki kahtakin työtä, se tekee nykyäänkin kahta työtä. Äiti oli yrittäjä ja kävi töissä samaan aikaan. Ja mä oon itse sitten lähtenyt tosiaan ihan 18-vuotiaasta työelämään. Että. Mikä oli sun eka duunipaikka? Mä olin postilla. Mä jaoin yöllä postia ja sitten päivisin kävin lukiossa. Niin muutama aamutunti saattoi jäädä kyllä.
se oli semmoista aika semmoista rentouttavaa, että sai niinku rauhassa olla ja ajella pitkin maaseutua. Ja kyllä se toisaalta siihen aikaan toi niinku semmoisen mukavan lisän tietenkin. Sitten ajattelin, että on niinku ihan hyvä, että on töitä olemassa. Mutta... Mihin elämä sut sitten vei sen jälkeen? Mä valmistuin lukiosta, niin mä olin sitten siihen aikoihin, niin mun määräaikaisuutta ei sitten enää jatkettu postilla, niin olin sitten siinä hetken aikaa työttömänä ja mietin, että mitä mä nyt haluan tehdä elämälläni. Ja sitten seurailin Pelastajat-sarjaa, josta sitten sain inspiraation sairaankuljettaja lääkintävahtimestari pestistä ja ajattelin, että se voisi olla ihan mielenkiintoinen. Ja tein sitten siinä kohtaa, oli parin kuukautta olin kebab-pizzeriassa hanttihommissa ja sitten sainkin kuulla, että mä pääsin Helsinkiin opiskelemaan lähihoitajaksi. Ja sinne sitten tie vei Vantaalle opiskelija-asuntolaan. Mitäs sitten tapahtui? No mä pääsin kesätöihin ja niihin aikoihin sitten tuli ero. Ja me erottiin silloin ihan hyvässä hengessä ja mä ajattelin, että ei tää ollutkaan sit niin iso juttu, että se oli ensimmäinen parisuhde ja oli kestänytkin jo joku sen vuoden. Niin mä ajattelin, että se ero menee siinä, että me asuttiin samassa kämpässä edelleenkin ja näin, mutta sitten tietenkin toisella tulee uutta kumppania elämään ja sitten se alkoi tavallaan siitä sitten se lähti vähän se alamäki, että se alkoi aina ahdistamaan ja oikeastaan töissä mä pystyin käymään aina, mutta sitten kun tuli kotiin, niin se oli se aina se hirvein paikka, että tuli unettomia öitä ja itketti hirustaa parvekkeella ja välillä jopa katsella sitten parvekkeen kaiteen ylitte, että missä kulmassa kannattaisi hypätä. Mut sit mä aloin jossain kohtaa, mä aloin lääkittää itteeni sitten viinalla. Huomasin, että se vähän sentään helpottaa ja on hauskaa ainakin se yhden illan. Ja sitten jossain kohtaa, kun ei ollut rahaa, niin sitten niihin aikoihin markkinoitiin tosi paljon näitä pikavippejä. Ja se oli sitten tavallaan se ihan vihoviimeinen. Kuinka helposti sitten tämmöiseen pikavippikierteeseen ajautuu? Yleensähän se menee varmasti aika usein niin, että otetaan pientä lainaa ensin. Ja otetaan monta pientä semmoista, tai sitten voi olla ihan kulutusluottoja tai jotain osamaksua, ostetaan kännykkää, kodinkoneita, mitä ikinä. Niin niitä tulee samalla tavalla kuin niissä heräteostoissa, näitä pieniä puroja. Sitten rupeaa tulemaan kuukausimaksuja enemmän. Ja kun miettii monen kohdalla, että no okei, tää on 20 kuussa. Eihän se nyt mikään hirveän paha ole, mutta sitten kun sulla onkin yhtäkkiä vaikka 10 semmoista 20 osamaksua, siinä on ensinnäkin hirveä homma muistaa ne kaikki. Sitten jos tapahtuu tuloissa joku pienikin muutos, että yhtäkkiä vaikka vähän palkka pienenee tai työt loppuu tai mikä voisi olla, opintolaina loppuu kesken tai jotain tämän tyyppistä. Ja sitten kun pitää ruveta maksamaan, se onkin vaikeaa. Sitten otetaan vähän isompi vippi, millä saadaan kuitattua se koko systeemi. Niitähän markkinoidaan paljon yhdistelmälainoja. Ja aika ison kuuloisia yhdistelmälainoja, että saattaa olla niin kuin 50 000 eurosta ylöspäin. Ja niitä markkinoidaan sillä, että okei, sitten sulla on tämä yksi laina, sulla on yksi kuukausimaksu, ei tarvitse murehtia niistä 20 pienestä. Mutta sitten niissä on vielä isommat korot, pitkä laina-aika, matala kuukausierä, sehän houkuttelee hirveästi, mutta sitten toisaalta, jos miettii, että tuommoista niin kuin 10 000 euron lainasta, niin saattaa joutua maksaa 5 tonnia periaatteessa ylimääräistä sille luotonantajalle ihan vaan siitä hyvästä, että se laina-aika on tosi pitkä. Ja hurjimpia tarinoita, mitä on kuullut, niin tuolla on pystytty ottamaan 150 000, jopa 200 000 velkaa, että siinä ei sitten hirveästi mitkään niin kuin yhdistelmälainat, tämän tyyppistä, mitä tarjoaa nämä, niin kuin vaikka takuusäätiö esimerkiksi, niin se ei enää auta. Että sitten pitää hakeutua ihan velkajärjestelyihin ja siinä menee luottotiedot sitten, mikä ei aina välttämättä ole tietysti huono asia, että nämä luottotiedot menee, koska se estää sen, että ei pysty sitten
tavallaan sitä kierrettä ei pysty jatkaa. Mikä oli isoin vippi, minkä sä otit ton koko homma aikana? No silloin ei ollut mitään niitä semmoisia isoja. Että oiskos, ei kyllä se varmaan 500–600, se on varmaan semmoinen kaikkein suurin. Mutta se tulee tosi nopeasti toisaalta jo niistä 50 ja 100 pikavipeistä, siitä tuli aika äkkiä. Ensimmäiset muutamat mitä mä otin, niin kyllä mä ne pystyinkin maksamaan ihan ajallaan. Mutta sitten kun alkoi taas koulu ja oli enemmän keikkatöitä, niin sitten ei ollutkaan niin paljon rahaa, niin sitten se vaan tavallaan kasaantui siitä, että oli yksi vippi ja sitten mä otin toisen, että mä maksoin sen edellisen ja siitä jäi vähän touhurahaa. Ja sitten se vaan riistäytyi ihan totaalisesti käsistä. Menikö nämä vipit sulla sitten siihen viinaan vai menikö ne elämiseen ylipäätään? Kyllä melko lailla meni. Suurimmaksi osaksi ne meni kyllä viinaan. Sitten mä ite muuten mä ajattelin aina, että kissat, kahvit ja tupakka, niin niihin kun mulla on rahaa, niin Sillä pärjää. niin, sillä pärjää joo. Mutta mä sitten jonkun aikaa kyllä pystyin, yli vuoden, 2 melkein pystyin ihan huoletta. Et mä tiesin, että niitä menee rastiin ja niitä ei tule maksettua, mutta sitten jotenkin oli semmoinen olokin, että ei kiinnosta. Onko siinä semmoista, onko huomannut tai onko tutkimustulokset tullut vastaan jotakin tiettyä rajaa, milloin on palaaminen tai tavallaan köyhyydestä nouseminen aika vaikeaa? No, kauhean vaikea sitä on sanoa, koska se on vähän sellainen pirullinen noidankehä, että kun taloudellinen niukkuus tulee elämään ja kun se jatkuu tosi pitkään, niin siihen alkaa tulla kaikkea just muuta ongelmaa ja vaivaa ja haastetta ja mieliala vaikuttaa ja ihminen kuormittuu psyykkisesti, niin silloin ne edellytykset päästä pois siitä köyhyydestä on yhä vaikeammat. Vielä tähän kun ottaa mukaan sen, että meidän perusturva, vaikka se taso on ihan suhteellisen hyvä, ei riittävä kuitenkaan, niin se on vähän sellainen pirstaleinen ja ennakoimaton, että se niin kuin työttömyysturvaa tai toimeentulotukea pitää hakea joka kuukausi uudestaan, niin se tuo semmoista ennakoimattomuutta myös, mikä niin kuin kuormittaa psyykkisesti ihmistä. Mutta virallisesti siis pitkittynyt pienituloisuus, niin se määritellään, että se on niin kuin, että vähintään 2 vuotta on elänyt alle pienituloisuusrajan. Monesti nämä köyhyys- ja sosiaaliongelmat, niin ne kietoutuu samojen ihmisten harteille. Meillä on, voi sanoa, mielenterveysongelmaa, masennusta. Ja voi sanoa, että helppohan se on mennä köyhälle sanomaan, että ei muuta kuin käyt kirpparissa ja kierrätyskeskuksesta hakemassa ja käyt alennustuotteita hakemassa. Mutta voi olla, että se totuus on se, että voi olla ihan vaikea päästä sängystä ylös. Saatika alkaa selaamaan netistä jotain kirppareita, milloin ne on auki ja mitä tuotteita siellä on. Että tuleeko sitä ruokaa ja onko sähkölasku maksettuna, niin voi olla ne ensimmäiset ongelmat. Näin toteaisin, että jokainenhan voi auttaa, jos on lähipiirissään köyhiä, niin ihan juttelemalla ja olemalla ystävä ja niin kuin vetämässä mukaan, että kannustaa, että lähde ulos sieltä sisältä ja hoida tuo itsesi kuntoon, niin sitä kautta se lähtee yleensä kun saa apua niihin sosiaalisiin ongelmiin, niin monesti saa apua, löytää jonkun ammatin ja sitä kautta se lähtee se köyhyysloukkukin purkaantumaan siinä. Näkikö muut ollenkaan puolta susta? Ei, mä pidin kaikki asiat niin syvästi itselläni, että mä pidin oikeastaan niin kuin koko mun rahatilanteen niin kuin ihan itselläni. Silloin mä ajattelin, että kyllä tää tästä, että tää on aika helppoa, että ei muiden tarvitsekaan tietää, että miten mulla menee. Mä pidin hauskaa ja peittelin. Kysyi kukaan sulta, että mistä tää raha tulee? Ei, koska mä olin aika paljon kuitenkin loppujen lopuksi myös töissä. Mulla jäi koulu silloin kesken. Mä olin 5 vuotta kävin tosiaan, mä pääsin kouluun, niin mä pääsin silloin
silloin kun ekana kesänä pääsi kesätöihin, niin sitten tavallaan kun hoitajista on niin paha pula, niin silloin tavallaan sitä keikkatyötä tuli niin paljon, niin kukaan ei edes kyseenalaistanut sitä, kun ne tiesi, että mä käyn aina silloin tällöin töissä. Ja ei sitä kyllä kukaan edes kysely. Päinvastoin mä olin se tyyppi, joka piffasi ja tarjosi. Oli siinä jo ehtinyt jonkun aikaa seurustelemaan yhden toisen kanssa ja kasvattiin sitten siinä kohtaa mä asuin parin kaverin kanssa ja tämän silloisen kumppanin kanssa semmoisessa Pasilan semmoisessa 3 huonetta ja keittiö kimppakämpässä, niin siinä kohtaa kun tuli ensimmäisen kerran tuli vuokrasta maksumuistutus postiluukusta ja kaveri sitten sen luki. Ja kun ne oli kuitenkin kaikki luottanut siihen, että mä maksan sen vuokran. Että kaikki oli niinku tavallaan mulle maksanut tilille ne rahat. Ja kyllä mä niitä pääsääntöisesti aina maksoinkin vuokria ajallaan, mutta sitten kaikki omat henkilökohtaiset laskut, mitä tuli. Välillä menin pummilla, niin ei sitä tarkastusmaksua sitten jaksanut maksaa ja antoi vaan olla. Ja sitten yhtenä päivänä mä sain sitten asiakastiedolta kirjeen, jossa oli, että sulla on maksuhäiriömerkintä. Se oli tosi iso pommi siinä kohtaa, että mä olin jotenkin järkyttynyt, että oliko tää nyt niinku tässä. Mä tiedostin kuitenkin sen, että kun tulee luottohäiriömerkintä, niin se vaikeuttaa elämää niin jumalattomasti. Mutta mä kattelin sitä kirjettä ja sitten mä vaan piilotin sen hyllyyn. Mä ajattelin, että pois se silmistä. Hävettikö? Kyllä, joo, se hävetti. Hävetti kyllä, joo, siis. Joo. Siinä sitten jonkun ajan päästä sitten oli hetken aikaa mennyt, että oli taas vuokrat maksettu ajallaan ja sitten tuli taas seuraava muistutusmaksu vuokrasta. Kaverit alkoikin olla sitten jo aika kypsiä, että ne oli huomannut, että sä et saa hoida sitä sun hommaa, mitä me ollaan luotettu siihen. Sitten mä muistan, että mä lähdin siinä sitten selvittelemään, että kuinka paljon mä oon velkaa. Tuli jo tosiaan se haastemies, tuli jossain kohtaa oven taakse. Se sitten toimitti niitä kaikkia ulosoton ja käräjäoikeuden papereita ja ei siitä kauan mennyt, kun mä aloin huomaamaan, että se palkasta oli alkanut lähteä jo siivu sitten. Se oli kans jotenkin sellainen suuri järkytys, että tässä tilanteessa, kun mä nyt olen, että mulla on jumalaton nippu papereita, joissa lukee käräjäoikeus ja sulle on tavallaan niinku velkojat pistänyt jo eteenpäin asiat siihen kohtaan, että ne haluaa ne rahansa jotenkin. Miten tuossa tilanteessa sitten osasitko sä hakea apua siinä? Mistä? En. Siis mä kyllä koitin googletella ja mietin, että olisi velkaneuvontaa. Ja mä muistelisin, että mä olisin sieltä niin kuin vähän jotain kysynyt, mutta kun ne halusi kuitenkin sitten taas tietää sen, että kuinka paljon mä oon sit velkaa. Mutta kun mä en itse sitten siinä kohtaa tiennyt, että kuinka paljon mä oon pystyssä mihinkin päin. Et kun oli sitten ne kaikki pikavippivelat, sitten alkoi olla jo puhelinlaskut liittymä meni kiinni. Niin en mä itsekään pysynyt kärryillä, että kuinka paljon ja mihin. Mä olin silloin koitin saada Helsingin kaupungilta kämppää työsuhdeasuntoa, kun mä olin kuitenkin töissä. Mutta ei sitä sitten kuulunut, koska lähtökin oli tosiaan ihan vaan mun omaa syytä, että mä olin jättänyt sähkölaskun maksamatta niin pitkäksi aikaa, että kun mä olin töissä, niin kämppissä soitti, että meillä ei ole meillä ei ole sähköä täällä kämpässä. Ja se oli sitten se hetki, jolloin he päätti, että he muuttaa sitten pois. No siitä mentiin sitten Koskelle äidin luokse. Mun mielestä Sakke ei ole köyhä, mutta Sakke on ollut köyhä, koska se on ollut helvetin onneton silloin, kun se on ollut niin kuin syvimmillään. Köyhyys on subjektiivinen kokemus, onnellisuus on subjektiivinen kokemus, niin millään tavalla toisiaan poissulkevia asioita. Mutta yleensä, jos henkilöä tituleerataan sanalla köyhä, niin se tarkoittaa sitä, että se ei ole onnellinen. Se haluaisi olla paremmassa asemassa kuin missä se on, koska siihenhän se koko sana perustuu. Köyhä
tarkoittaa sitä, että mun mielestä, että sulta puuttuu jotain. Yleisemmin rahaa. Ja yleensä, jos sulla ei ole rahaa ja sä oot köyhä, niin sä oot myöskin onneton. Koska monesti se johtaa siihen, että sitten sä pyrit niin kuin kanavoimaan sen sun onnettomuuden johonkin. Joko ryyppäät helvetisti tai sitten angstaat lehtien palstoilla, mutta johonkin se on kanavoitava. Onko köyhyys sitten ihmisen omaa syytä? Sanoisin, että kun me ollaan kuitenkin yksilöitä kaikki, niin ihan varmasti niitä syitä löytyy ihan yhtä monta kuin niitä pienituloisia. Ei voi yleistää missään nimessä. Siellä voi olla toki niin kuin yksilön omaa vikaa, ja kaikkihan me enemmän tai vähemmän ollaan itse vastuussa omista taloudellisista päätöksistämme, mutta toisaalta voi olla myös sellaisia tilanteita, että sairastumisen tai muun syyn takia sitten tipahtaa tavallaan siitä, mikä meillä on se normi yhteiskunnassa, että ollaan töissä, tipahdetaan tuille, ja sitten jos ne ei riitäkään, niin ja eihän ne riitä. Just tällä viikollahan oli tämä THL-raportti siitä, että perusturva ei riitä kattamaan kohtuullista kulutusta missään nimessä. No, mikä on sitten semmoinen kohtuukulutus? Millä tasolla, mikä on se määritelmä, että kuinka paljon sitä rahaa pitäisi olla käytössä, jos tuet ei kerran siihen riitä? Kyllä se tavallaan kohtuullinen minimi on isompi kuin se, mitä noilla tuilla pystyy kuukaudessa saamaan. Siinä kun palaili kotia päin, niin sitä sitten ensimmäisenä tietty sitten työvoimatoimistoon ilmoittautumaan. Ja siitä sitten totta kai napsahti karenssia, koska mä olin itse ensin irtisanonut itteni niin ilman pätevää syytä. Vaikka mä koitin sanoa, että kun kämppä lähtee alta, että ei ole niinku mitään vaihtoehtoja, niin sitten piti ensimmäisen ja toivon mukaan viimeisen kerran niin kävellä sosiaalitoimistoon ja lähteä kysymään, että saanko mä mitään. Ja no se on nyt sitten jäänyt se homma siinä mielessä, että mä oon nyt tavallaan käynyt nyt vaan töissä ja maksellut takaisin. Niin. No jossain kohtaa, kun ei kiinnostanut edes opintolainan korkoja maksaa, niin nekin napsahti sinne, niin siellä varmaan ollut yli 20 000 pahimmillaan. Varmaan lähemmäs 30, koska nyt on niinku tavallaan siitä 1/3 jo maksettu, että ei ole enää tavallaan niin paha, niin paha loppujen lopuksi. Ei ole semmoinen, että en mä selviä näistä ikinä, vaan päinvastoin, että kyllä tästä selvitään, että ei se ole niin iso summa. Se on yhteiskunnan syy. Yksittäisen ihmisen valinnat totta kai vaikuttaa siihen, että miten hän pyörittää sitä rahaa. Mutta pohjimmilta, jos se ihminen ajautuu itse henkilökohtaisesti semmoiseen tilaan, missä se ei kykene enää hallittamaan sitä oman rahan käyttöä, niin siinä vaiheessa yhteiskunnan tukiverkkojen pitäisi nimenomaan olla tukemassa sitä ihmistä, jolla se saa sen tilanteen hallintaan. Ja tällä hetkellä mun mielestä tilanne on se, että ihmiset ei saa siihen sitä tukea, mitä ne tarvitsisi. No mun mielestä kyllä köyhyys on oikeastaan ihmisen oma syy. Kyllä sitä tukea on tarjolla, sen voisi hoitaa paremmin, sen myönnän. Ja aina ainahan se kaikki ei ole kyse pelkästään siitä, että se nyt vaan haluaa olla kotona tekemättä mitään, ei. Mutta se, että jos sulla on vaikka semmoinen tilanne, että sä oot syystä tai toisesta, vaikka terveydellisen tilas takia, et pysty tekemään sitä työtä, mihin sut on koulutettu alun perin. Jos sulla on vaikka selässä joku krooninen sairaus ja tosi fyysinen työ tai jotain vastaavaa, niin sulla on mahdollisuus uudelleen kouluttautua tänä päivänä aika hyvinkin. Tällaisissa tapauksissa niin sulla monesti on mahdollisuus tehdä sitten vaikka osa-aikaista työtä, jotain ihan muuta. Jos ei nyt vaikka koko päivästä, niin ainakin osa-aikaista ja tehdä jotain. Mutta sitten tässä tullaan taas siihen, että se järjestelmän pitäisi vaan olla sitten enemmän sellainen, joka kannustaisi siihen, ja se ei koskaan ei saisi olla taloudellisesti kannattavampi vaihtoehto olla tekemättä mitään. Ja sitten sitä, mitä sen viisasten kiveen, jos joku löytäisi, niin olisi varmaan hyvinkin menestynyt, jos löytäisi sen viisasten kiven, että millä sitten pystyttäisiin estämään tämä yhteiskunnan tukiverkkojen hyväksikäyttö, koska sitä on. Ja minä tiedän, että siihen jaetaan jopa ihan asian vihkiytyneiden kesken neuvoja, että miten kusetetaan sossua ja kelaa kaikista tehokkaimmin.
kyllä tällaiset tapaukset pikkusen niin kuin värjää sen kuvan minun maailmassa sellaiseksi, että kyllä se ihan omaa syytä on. Se mikä toistui kans niin kuin monesti näissä haastatteluissa, että pienistä puroista kasvaa iso virta, ikivanha sananlasku, mutta niinhän se on. Ihan minimaalisilla valinnoilla sun elämässäsi pystyt parantaa sitä omaa asemaasi, kun monesti tää nähdään silleen, että joko sä oot köyhä tai sitten sä oot ihan helvetin rikas. Mutta kun tosiasiassa se onnellisuus löytyy jostain siitä puolivaiheelta. Pelkät sä, että sä ajaudut enää samanlaiseen tilanteeseen uudestaan? En mä usko kyllä, että kyllä tämä niin sen verran opettavainen on ollut tää itselle. Et en mä usko, että ellen mä sairastun niin vakavasti, niin sehän tietysti sitten se sit vaan lisää sitä riskiä sit siinä mielessä, mutta kyllä mä oon niin paljon kantapään kautta oppinut nyt tavallaan siitä, että Onko köyhyys sun mielestä ihmisen oma syy? Mä sanoisin, että kyllä ja ei. Vaikuttaa niin paljon ne taustat ja omalla kohdalla se oli ihan oma syy. Niin, mutta eteenpäin mennään kuitenkin.